Viimeisessä ja kuumassa erässä naisten 200 metrin sekauinnissa Uiva seurautui radalla 1 Jonna Lasara, rata 2 Laura Cherrell, rata 3 Iida Slöö, rata 4 Sini Koivu, rata 5 Siri Aulinen, rata 6 Emma Johansson, rata 7 Reetta Kesteri, rata 8 Jonna Jauhiainen. Tätä erää johtaa erää puolessa välissä Kaari Lapinoja, radalta 5. Sindikin tulee hyvin. Ja painaa loppuun asti. Come on! Up! Tule, niin tulee alle 2.30. Hyvä, Sindikin tulee hyvin. Paina. Yes. Hyvä Kaari. Ja ensimmäisenä maaliin ui Kaari Lapinoja ajalla 2.30.21.